Kiekko on Suhonen. Kiekko laitaan ja levityy sen Roopalle tänne. Kärpille. Ja Kärpille tulossa rangaistus, joten JYPille ylivoimapaikka juuri nyt. Ja siellä on. Katsotaan paljonko sieltä niin, tulee. Katsotaan paljon ja mitä se on, kun nähdään kohta. Se on Björkqvist, joka lähtee rangaistusaitioon, mutta paljonko tulee? Ja se on Teemu Suhonen, joka siellä irvistelee nyt vaihtoaitiossa. Ja neuvonpitoa käydään tuolla. Joo, aika pahannäköisesti lensi tuonne laitaan tosta. Tulee tässä Björkqvist taklaamaan. Se tulee tuonne jalkaan, osuu tuo taklaus. Katsotaanko polvitaklauksesta, niin. Sitten se pitäisi olla vitonen. Aika kovaa tulee Björkqvist kyllä, että hyvä, että tuo kyynärpää ei osunut päälle. Toisaalta taas niin. Sitten, että Suhonen vähän väistää myös sitä taklausta, että hän nyt vähän niin kuin itse aiheuttaa myös, että se taklaus osuu siihen jalkaan. Mutta kyllä vitonen tulee. Kyllä siitä tulee polvitaklaus, joo. Joten 6 minuuttia otteluaikaa jäljellä, nähdään vielä tämä. Joo, siinä Ohtomaa kanssa neuvottelee tuomarin kanssa, että Suhonen vähän lähtee alta pois tuolta taklaukselta ja sen takia se osittain sit menee vähän niin kuin ohi kropasta. Ja päädystä ulos Björkqvist. Pääty ovista ulos ja vitonen siitä. Mutta onneksi ei Suhoselle kuitenkaan käynyt. Näyttäisi, ei pahemmin ainakaan, että vähän jääpussilla selviää. Vähän yliaggressiivisesti niin. Tulee kyllä Björkqvist. Ei ehkä olisi tarvinnut tulla tuolla vauhdilla tuolta. No, se on helppo sanoa täältä, kun tunne on kova päällä.